siinä olisi hyvä radiopaikka tuolla, mutta se siellä. Eipä se siinä enää näy. Tää humpsahti ylös yhtäkkiä ihan tää tie tässä. Siellä kans hyvä tuotani. Hyvä radiopaikka. Siitä. Siellä. Jatketaanpas matkaa, ettei kukaan aja perseeseen. En kyllä yhtään tunne tuota, eli tätä maastoa. Tämän kaltaista maastoa, että on jotenkin poikkeuksellisen näköistä. Mitä noissa muissakin etelän kohteissa, että on kyllä aika tämmöistä jylhää. Katselen toki tässä eteenpäin samalla kun kuvaan. Todella nopeasti muuttuu tämä ilme, kun tulee ihan pikkusen tänne ylemmäs. Aika hauskoja nämä tämmöiset havupuut tämmöisessä oikein lämpimässä ilmastossa. Mutta tämä vasemmanpuolimainen liikenne kyllä vaatii vähän totuttelua, että aina semmoinen outo fiilis on, kun auto tulee vastaan. Siellä lisää tätä muhkeeta maisemaa. Perkele, kun tännehän sitä olisi pitänyt tämä asema tuoda tänne ylös vuorille. Että tämäkin ottaa jatkossa niin tämmönen joku kakkosanteni mukaan, joka on niinku ylihelppo ottaa mukaan ja mahdollisesti vaikka pikku akkujaksi, eiku. Katsotaan. No, samat radioaalot siellä on, ettei se korkeus näin HF-taajuuksilla niin merkityksellinen ole. Siinä on jonkinlainen tie ylös. En kyllä perkeleessä mene sinne. Sen verran rososen näköinen tie. Pysyttelen tämmöisellä ihan rauhallisella ja normaaleilla teillä täällä. Nousee vaan koko ajan. Lämpötila on ainakin mittarin mukaan säilynyt samana, mutta olen siis tällä hetkellä tuolla lähestymässä tai köröttelemässä kohti tätä pohjois-Kreikan rajaa, joka on siis niinku turkkilaisten sitten mesta ja kaiken maailman vallankaappauksia ja muita siellä on taustalla, että vähän kuin semmoinen aggressiivinen Ahvenanmaa ja tämmöisen hyökkäyksen lopputuloksena vuonna 1974 niin tämä pohjoinen Kypros, en tiedä käytyykö sanaa Kreikka, korjaan kaikki sanat Kreikkani sanaan Kypros, mutta tämä 74 niin turkkilaiset hyökkäsi Pohjois-Kyprokseen ja vieläkin 9% nousua koko ajan. Niin hyökkäsivät ja ottivat sitten tommosen pläntin itselleen. Että sellosta. Jatketaanpas köröttelyä. Auto näyttää tulevan takana. Kartalta kun katsoo, niin en niinku odottanut, että täällä on tämmöistä helvetinmoista nousua tänne ylös, mutta ei se mitään. Minähän olen tämmönen vähän niinku vuoristojen ystävä. Vuoristossa on hyvä olla ja sopii tämmöselle nykyään tämmöselle niinku itsenäiselle vähän erakkoluonteellekin. Hyvä. Tämmöstä tämä on. Tää jatkuu tässä koko ajan tällaisena, niin jatketaan.